Teknologiateollisuus on Suomen merkittävin elinkeino. Ala onkin iso työllistäjä ja sillä on yli puolet Suomen viennistä. Insinöörien ammattikunta on erittäin merkittävässä roolissa kaikkialla maailmassa. Ei siis ihme, että insinöörien palkkataso on hyvä. Insinöörien tyypillisiä työtehtäviä ovat suunnittelu, tuotanto, projekti, myynti, opetus ja esimiestehtävät. Yrittäjyys on myös houkutteleva vaihtoehto. Seinäjoen ammattikorkeakoulun tekniikan yksikössä on tällä hetkellä noin 1300 opiskelijaa. Yhdessä ammattitaitoisen henkilökunnan sekä modernien opetus- ja laboratoriotilojen kanssa pystymme tarjoamaan heille huippuluokan opetusta. Olemme myös edelläkävijöitä työelämäläheisten opetusmenetelmien kehittämisessä. Seinäjoen ammattikorkeakoulussa voi opiskella tekniikan alaa 5 koulutuksessa. Kone- ja tuotantotekniikan insinööri suunnittelee ja kehittää uusia koneita ja tuotantolinjoja. Hän osaa teollisuuden tuotantomenetelmät sekä tuotannon johtamiseen liittyvät asiat. Alan tehtäväkenttä on laaja ja monipuolinen. Auto- ja työkonetekniikan insinööri hallitsee koneen rakentajan perustaidot sekä erikoistaidot auto- ja työkonealalta. Autoteollisuus on aina näyttänyt suuntaa tekniikan kehitykselle. Siinä kehityksessä insinöörin on hyvä olla mukana. Rakennustekniikan insinööriä ja rakennusmestaria tarvitaan, kun rakennusta suunnitellaan, rakennetaan ja ylläpidetään. He toimivat monipuolisissa tehtävissä uudis- ja korjausrakentamisessa. Rakentaminen ei lopu koskaan. Sähkö- ja automaatioinsinööri helpottaa elämäämme kaikkialla. Teollisuudessa, liikenteessä, energiantuotannossa, rakennuksissa ja niin edelleen. Hän suunnittelee ja ohjelmoi automaattisia koneita tai järjestelmiä, jotka tehostavat ihmisen toimintaa teknistyvässä maailmassa. Korkea automaatioaste on hyvinvoinnin edellytys. Tietotekniikan insinööri ohjaa tietotekniikan avulla autoja, metsäkoneita, kodinkoneita ja puhelimia. Yhä useammat palvelut tuotetaan tietoverkkojen avulla. Tietotekniikkaa on kaikkialla. Ilman sitä yhteiskunta ei toimi. 41. Kaikissa tekniikan alan koulutuksissa on mahdollista opiskella osa opinnoista ulkomailla. Lisäksi sähkö- ja automaatiotekniikassa sekä tieto- ja viestintätekniikassa voi suorittaa kansainvälisen kaksoistutkinnon. Suoritin 3. vuoden opinnot Saksassa, Aschaffenburgin ammattikorkeakoulussa. Ja siellä suoritetuilla opinnoilla niin mä saan sen saksalaisen insinöörin tutkinnon, jonka mä uskon olevan aika kova valtti niin työmarkkinoilla. Insinöörinä mahdollisuutesi edetä urallasi tai vaihtaa työtehtävästä toiseen paranevat oleellisesti. Aloita siis omien mahdollisuuksien rakentaminen nyt. Tervetuloa Seinäjoen ammattikorkeakoulun tekniikan yksikköön.